ja ensimmäiset elokuvan palaset, jota silmiin sitten osui, niin oli isoäitieni luona, kun televisiossa tapahtui jotain jännittävää. Mais je ne sais pas si ma mémoire me fait défaut, mais que j'ai été très tôt, ou du moins ma mémoire a retenu ce qui était de l'ordre du burlesque, c'est-à-dire Keaton, Tati. In the presence of an intelligent, kind and caring human being. Thank you. Sä olit siis syntynyt 50-luvulla täsmälleen minä vuonna, niin milloin sitä elokuvissa käynti oli? Minä synnyin. Tällainen lupaava kokematon nuori mies otettiin tänne. Mutta siis itse asiassa, kun tuossa valmistaudin, niin tajusin, että Mikahan on siis Suomen tuottelijain elokuvaohjaaja. Nykyään, jos lasketaan, millainen on tuotanto, niin varmaan jo... Laadusta ei puhuta. Ennen kuin mennään siihen perinteiseen viimeiseen kysymykseen ennen tätä elokuvan esitystä, niin sun mieli pohjaa. Ja jos on joitakin, jotka ovat vaikuttaneet, paitsi niin Wendelissä nämä saksalaiset, niin kerro niistä. Ja samoin kuulleen tuosta me mainittua, että ennenkin vaikuttanut. Mä en ole mikään suuri tämmöinen amerikkalainen studio A-movies, niin A-moviesin kannattaa. Mä tykkään näistä B-moviesta, vähän rososemmista. Mutta sitten, niitä on niin paljon niin näitä mieliohjaajia, mutta kyllä mä esimerkiksi mainitsin tässä Jalanlaisen. Metsät puistoiksi ja mä muutan tyttöön muistoiksi. Minä I think Kauri is making a movie Falling Leaves. So you will get what you want. And we have here a star, Jussi Vatanen! The other members of the group have already done, muut ovat jo lähteneet, mutta Jussi on paikalla. Sanotte jotain Jussi Levästyksestä, kiitos. Kiitos kaikille, on ollut tosi ihana viikonloppu Sodankylässä. Thank you everybody, it's been most heartwarming and wonderful weekend here at Sodankylä. I don't want to give any spoilers about the movie, and I think it's in its all simplicity, it is such a beautiful piece of art that you will get it anyway, so I don't have to tell you anything before. Enjoy, nauttikaa, kiitos paljon. Ja festivaalin päätteeksi tosiaan siis Akin kuolleet lehdet.